Moikka, mun nimi on Emilia ja tässä on mun tuleva aviopuoliso Olli. Me perustettiin yhteinen YouTube-tili, jossa me voitaisiin jakaa elämän iloja ja seikkailuja. Me aloitettiin meidän veneen kunnostusprojekti ja haluttiin ottaa teidät mukaan meidän matkalle. Toivottavasti nautit meidän videosta ja tilaat kanavan. Päivä 2 veneen kunnostusta. Tänään on vähän tämmönen pilvisempi sää, vähän sadetta tihuttaa, mutta ajateltiin kuitenkin tulla täällä tänään käymään ja katsoa työmaalla, että mitäs täällä tänään voitaisiin pikkasen tehdä eteenpäin. Olli siellä rapsuttelee maaleja ja ajateltiin siis tästä rapsutella näitä taas näiden naulojen ympäriltä maaleja ja vähän muualtakin ja katsoa mitä saadaan tässä pienessä tihkusateessa aikaan tänään. Ja tästä nähdään, miksi me tätä hommaa tehdään. Eli tällä puolella ei ole maaleja poistettu naulojen ympäriltä, niin se näyttää ihan erilaisen kuin tämä. Jos mietitään, että tuohon tulee lakkapinta, niin ei me haluta jättää sinne tuollaisia valkoisia täpliä. Ja eilen mietittiin, että olisiko tähän joku tehokkaampi tapa kuin käsin harjailla, niin niitähän on oikein tämmöisiä käteviä harjoja, mitä saa niinku porokoneeseen kiinni, niin torista nyt laitettiin sellainen tilaukseen ja ne saapuu varmaan parissa päivässä. Niin sitten voidaan jatkaa pinnan puhdistusta vähän tehokkaammin. Mitenkäs menee? No on tää nyt aika raskasta, mutta kato kuinka pitkälle tästä ollaan tultu tänne ja... Tekniikka kehittyy kyllä tuossa tehdessä. Tuossa meni pari tuntia heilahti, kun vaan istui ja pääsi louhuun kiinni. Paljon kelloa? En ole edes kattonut. Arvioitiin pari tuntia, katsotaanpa. 13.38 ja puolitoista tuntia. Puolitoista tuntia. Ehkä 100 naulaa on saatu puhdistettua. Tuossa on Emilian työmaata ja minä olen työskennellyt täällä. Siinä näkyy rivi, missä ei ole tehty työtä, että alempaa, missä on tehty, niin se vähän erinäköisellä näyttää. Ei vitsi, me ollaan saatu nyt tää koko sivu tonne tukkiin asti, tai tähän tukeen asti vedettyä. Ja tuo puoli on sitten vielä ottamatta. Nyt täältä näyttää tää meidän toinen puoli. Oho, nyt sieltä tippui kivi. Täältä näyttää tämä puoli. Ja täältä tämä puoli. Tuleehan siitä nyt paljon siistimmän näköinen. Nyt olisi tauon paikka. Mitäs seuraavaksi? Seuraavaksi suunnittelua. Ajatus oli nostaa etuosaan joku tunkki, että saadaan nuo reunatuet vähän irti, niin päästään sinne sitten myös lakkailemaan vähän myöhemmin ja katsotaan mitä näyttää alta. Tauko. Vielä tultiin takas tänne työmaalle, kun niin ihan ilma saatiin tähän iltaan, vähän aurinkoakin vielä. Mä ajattelin, että me voitais esitellä nyt, että kun me ollaan löydetty hyvä tekniikka nyt tähän maalin irrotukseen näistä nauloista, niin jos tässä esitellään molemmat omat tekniikkamme, No niin, aloittaako Olli siitä? Kumpi tekniikka näyttää paremmalta. Ja mä tuen sormen tonne alle, tosta painan tuohon ja se lohkee noin. Sitten täältä toiselta puolelta sama juttu. Noin. Ja sitten voi tätä vähän tästä. Tää on vähän korroosio syönyt tätä naulaankin tässä. Mutta mulle tässä on ihan hyvä. Noita maalijuttuja voi ottaa vähän tuolta pois. Aika näppärältä näyttää verrattuna siihen eiliseen. Noin. Siinä se oli. Yksi naula. Eihän kaikki meni noin ehkä helposti. 30 sekuntia. Niin, no kaikki nyt ei lohkea noin helposti, mutta salaisuus siinä, että ottaa varmaan hyvät tukipisteet ja ulkoa painaa sinne syvälle kohti naulaa, niin se lohkee sitäkin vasta pois, jos on lohjotakseen. Hyvä. Sitten on Emilian vuoro. No niin, nyt se Emilian vuoro.
Onko tukka hyvin? Tukka hyvin. Kello unohtui kotiin, mutta sormus, onko se sormissa? No, sitä ehkä voidaan esitellä myöhemmin. No niin, mulla on tämmönen pyöritystekniikka. Eli mä laitan tuohon kulman ja sitten mä painan ja pyöritän tosta. Tää on selvästi aika kovassa tää. Joo, Emilia sai kyllä noita enemmän tehtyä omalla tekniikallaan. Itse on. Sä joudut käyttämään mun mielestä aika paljon voimaa siihen sun se on totta. tekemiseen. Tämä on nyt on yleensäkin aika tarkka kaiken suhteen, että keskilinja ratkaisu ehkä on se kaikista paras. No pilkkujen osalta vähän tuossa ehti kotona pyöritellä, miten se olisi kaikista järkevintä. No, tässäkin näkyy, pilkkuja löytyy. Mutta onko se järkevintä sitten vaan ostaa hyvä hiomakone, hioa pintaa ensin, katsoa sitten mitä jää, niin jos sitä sitten yrittäisi käsitellä vasta, vai onko se parempi käsitellä ja sitten vasta hioa, en osaa sanoa. Tai jompaa kumpaa ratkaisua päädytään ja pyritään... Huomiseen mennessä saadaan ne hioma-koneen, niin sit voidaan huomenna lähteä testaamaan sitä hiomista, jos nämä naulat olisi pitkälti tänään vielä tehtyä. Niin joo. Olisi aika hyvällä mallilla hommat. Mä tilasin Tampereelta niitä pesuharjoja. Siinä näytti, että osa niistä oli vähän semmoisia hiomalaikkojakin, mitä voi laittaa porokoneeseen. Niin ennen kuin ostan hiomakonetta, niin varmaan tulee ne kokeiltua. Vinkki, jonka kuulin naapurilta tästä toiselta puolelta oli, että älkää tehkö asioista liian vaikeita, niin se on, pyritään siihen. Moro! Moro! Mitä varo? Moro! Tässä kun ajattelee, että yksi kerrallaan täältä raaputellaan maalia nauloista, joita on joku 1000 kappaletta, niin tämähän on aivan siis hullu hommaa. Ja kun ajattelee, minkälainen projekti meillä on niin kuin edessä, että kuinka paljon hommaa tästä tulee olemaan, mutta sitten taas toisaalta tässä me ollaan kallaveden äärellä ja aurinko paistaa ja vesi liplattaa. Niin mikäs tässä tehdessä, nautiskellessa projektista? Tää on kyllä jotenkin huumaavaa kuunnella tuota veden liplatusta ja vielä kun aurinko paistaa tuosta veden pinnalta kivasti tänne päin. Ja niin kuin menee tunti ihan huomaamatta tässä. Niinpä. Niin kuin mun isä joskus sanoi, että ei se määränpää, vaan se matka. Huhhuh. En olisi kyllä uskonut, että aamulla kun aloitettiin tää homma, että me oltaisiin saatu valmiiksi tämä puoli, kaikki nauloista pois maalit. Ja siis tulihan tästä nyt siis todella paljon siistimmän näköinen tähän mennessä.
Toivottavasti huomenna päästäisiin sitten homeenpoistohommiin. Ei muuta kuin kotia lepäämään ja huomenna jatkuu. Nyt kävi vähän hassusti. Oltiin 11 asti kunnostamassa puuvenettä. Kun tultiin, alettiin lähteä, niin portti oli kiinni. Tällä tapaa meille selvisi, että portti menee 10 kiinni ja se aukeaa aamulla 6. En kerran enää satamamestarille soittaa. Niin meillä on tästä vaan pari kilsaa matkaa kotiin, niin ajateltiin kävellä. Tulee ympäristö tutuksi. Ja tulee aamulla hyvä aamulenkki, kun tullaan tänne Niin, sekin vielä. Toivottavasti ei saada. Ja tämmönen ihan kiva kesäinen kotiin kävely. Kaupungin äänet vähän kantautuu tänne. Taitaa olla Kuopion viinijuhlat nyt siellä. Niin, viinijuhla kaikuu tuosta Kallavettä pitkin. Näytäpä vähän Kallavettä kanavan nimen mukaisesti. Tuolta näkyy vähän eri kuvakulmasta. Tervetuloa Kuopioon, jos ette ole käynyt. Kannattaa tulla. Valittiin just Suomen parhaaksi kesäkaupungiksi. Ja paras tapahan oppia. Tuo reitti on kulkea ilman navigaattoria. Ihan ottaa vaan suuntaamaan johonkin suuntaan ja toivoo, että se löytää perille. Ja ensi kerralla muistaa paljon paremmin kuin se, että seurailee vaan navigaattoria ja menee perille. Sen avulla yleensä se tarkoittaa, että ensi kerralla ei joudukaan käyttää navigaattoria. Eikö se näin mene? No niin. Siinä on yksi, joka käyttää aina navigaattoria. Ei. Mutta no syyllistyn itsekin siihen joskus. Tästä tuli seikkailu. Täältä alkaa näkyä sivilisaatio. Alamme kohta lähestyä kotia. Kello on 11:30 illalla ja tästä sitten nukkumaan. Kiva kun katsoit tämän päivän videon ja me näemme sitten ensi videossa. Tykkää ja tilaa kanava ja laita ilmoitukset päälle, niin saat ilmoituksen sitten meidän seuraavasta veneen kunnostusvideosta. Ja huomenna nähdään. Moikka!